Hei, tässä Niina Åström. Sä kuuntelet mun podcastia Ateria aavikolla, jossa mä pureudun elämän tärkeimpiin kysymyksiin. Toivottavasti tavalla, joka löytää tiensä sydämeen oikeasti. Tässä jaksossa mä haluan esitellä teille Mirjami Ylenius-Kuosmasen ja Raili Väisäsen, jotka on lähetystyöntekijöitä. Ja näissä kahdessa lyhyessä kertomassaan niin he vähän raottaa sitä, minkälainen on heidän sisäinen elämänsä. Mitä on olla kristitty? Mitä olla lähetystyöntekijä? Mikä heidän perustavan laatua olevan motiivinsa työhön ja olemiseen yleensä? Raili ja Mirjami on tehneet töitä yhdessä vuosikymmeniä monessa maassa. Pisimmät ajanjaksot he on asuneet Keniassa ja sitten tietenkin synnyinmaassa Suomessa. Heidän fokuksensa on ollut ja on lasten evankeliointi. Ja tapa, jolla he tekevät tätä työtänsä, niin on pääasiassa se, että he kouluttaa eri maissa ihmisiä, jotka sitten vuorostaansa tekee lapsityötä siinä maassa. Ja sitten nämä myös kouluttaa edelleen muita samaan työhön omassa maassansa. Yhdessä Saara Tikkakosken kanssa on kirjoittaneet kirjan Tulevaisuuden tekijät, joka just kertoo Mirjamin ja Raili elämästä ja työstä. Hyvin monella eri tasolla, hyvin henkilökohtaisestikin. Ja tästä kirjasta mä mainitsinkin itse asiassa siinä jaksossa, jossa mä puhuin lapsista. Ja suosittelen lämpimästi tätä kirjaa. Se on julkaissut Aikamedia ja sitä saa tilata netistä. Mä luin kirjan jo joku aika sitten ja tuli heti tarve tutustua näihin naisiin. Meillä on tietysti paljonkin yhteistä ja monia asioita kirjassa mä tunnistin omasta työstäni. Mutta tietysti myös niin monia uusia löytöjä mulle tuli. Asioita, joita mä sain oppia. Ja mä sain ihmetellä taas kerran niin kuin Herran teitä ihmisen elämässä. Ja nyt ensin Mirjami. Olkaa hyvät. Mä tiedän, sä oot kauan sitten tullut uskoon. Sä oot kauan seurannut Herraa. Ja silloin jossakin vaiheessa, kun nyt jos voi sanoa, missä kohdassa tulit uskoon, mikä oli niin kuin se kohta, niin... Mutta anyway, kun sä olit nuori. Mä olin lapsi. Sä olit lapsi. Niin no. Mitä sä ajattelit silloin, että se tarkoittaa olla uskossa? Ja mitä sä ajattelet nyt siitä? No silloin, kun mä tulin uskoon, mä olin 10-vuotias. Ja mun täytyy sanoa, että en mä kauhean paljon ymmärtänyt siitä, mitä se Jeesuksen seuraaminen itse asiassa ja uskossa oleminen tarkoittaa ja merkitsee, mutta oli kaksi asiaa. Oli ensinnäkin se, että mä halusin päästä taivaaseen. Ja sitten toinen asia se, että kyllä mä varmaan sitten kuitenkin rakastin ja rakastuin Jeesukseen niin paljon, että mä koko sydämestäni halusin miellyttää Jeesusta ja tehdä mitä Jeesus tahtoo ja haluaa. Nyt on mennyt aikaa. Tovi. Sen jälkeen. Niin, mitä sä, onko se sama asia, mitä sä nyt ajattelet, on tärkeintä Jeesuksen seuraamisessa kuin sinulla? No voisi sanoa, että tässä on tapahtunut semmoinen muutos, että olen saanut muuttaa Tuomiokirkon kadulta Armon kalliolle. Okay. Eli silloin, kun mä lähdin 10-vuotiaana seuraamaan Jeesusta, siis lapsena ja nuorena, niin ehkä opetuksesta johtuen se uskossa oleminen ja pysyminen oli hyvin semmoista, miten sanoisi, että mä ymmärsin ja koin, että minun täytyy tehdä sitä ja tätä ja tuota ja olla tekemättä tätä ja tuota. Ollakseni uskovainen ja miellyttääkseni Jeesusta. Ja ellei mä onnistunut, niin sitten oli epävarmaa, että pääsenköhän tästä taivaaseen. Mutta siis se oli ehkä opetuksesta johtuen, että silloin opetettiin, että uskovaisella pitää olla pitkä tukka ja nuttura ja määrätynlaiset vaatteet ja ei saa meikata ja pitää rukoilla ja lukea Raamattua ja käydä kokouksia ja kaikkea tällaista. Että paljon oli niitä sääntöjä. Mä halusin mielelläni niitä noudata, koska mä halusin, että Jeesus, miellyttää Jeesusta ja tehdä Jumalan tahdon. Ja sitten mun uskovaiset kaverit, että se on niin olevinaan pyhä.
Ja niin mä tietysti olin olevinanikin, kunnes heräsin siihen, että muistan vielä sen Mauri Wikstenin saarnan Tampereen Saalemissa, että mä tajusin olevani fariseus. Okay. Ja oma vanhuskauten varaan rakentanut tätä pelastusta ja häpeisin tavattomasti ja tein parannusta. Mutta vasta Keniassa sitten lähetystyössä ollessani monien epäonnistumisien kautta mulle kirkastui se, että lahjavanhuskaus. Että Jeesuksen ristin työ, lunastus- ja sovitustyö riittää. Joo. Ja mä saan levätä siinä. Eli mä pääsin Armon kalliolle. Joo. Näin lyhyesti sanottuna. Joo. Kuulostaako kuulijat tutulta vähän? Onko mä vähän puhunut jotain vähän samanlaisia asioita? Se on hieno, kun sinne kalliolle. Mulle tulee mieleen se psalmin kohta, missä sanotaan, että sinä nostit minut korkealle kalliolle, mihin itse en olisi päässyt. Mm. Joo. Niin kuin entinen pikkutyttö tuli leiriltä kotiin ja sitten mummu kysyi, että no, tuliko siellä ketään uskoa? No tuli se ja se. No entäs sinä? Tulin minäkin jo vähän. Mä oon tullut siihen tulokseen, että tämä uskossa oleminen on juuri sitä, että tunnen suurta Jumalaa niin vähän. Mm, mm. Just, joo. Että se, että jos joku sanoo, että olen vähän, minäkin vähän uskossa, niin se on minusta aika oikea, niin. Oikein sanottu. Niin, että me koko ajan kuitenkin opitaan. Niin, koko ajan opitaan lisää ja kasvetaan ja Jumalan armosta. Joo. Jos sulla olisi tämmöinen tilanne, että sulla olisi vaikkapa vain 15 minuuttia annettaisiin jonkun ihmisryhmän kanssa. Sanotaan, että sulla vaikka, sä tapaat jossakin huoneessa, sulla on 20 ihmistä, josta ihan mistä vaan maasta, ja sä pystyt puhumaan heidän kanssaan, ja sanotaan, että nyt sulla on 15 minuuttia näiden 20 ihmisen kanssa. Sanotaan vaikka, että nämä ihmiset on kaikki kristittyjä, ne on kaikki uskovaisia. Niin mitä sä sanot heille? Kun sä tiedät, että sä et koskaan enää tapaa heitä tämän jälkeen. No, minä sanoisin heille ensin, että oletteko tai tiedättekö, että lapset yhtä lailla kuin aikuisetkin tarvitsevat ja heillä oikeus kuulla evankeliumia, että Jeesuksen lähetyskäsky, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille, koskee myöskin lapsia. Ja minkä takia se koskee vain lapsia? Tämä on tyhmä kysymys, mä vähän provosoin sua. Minkä takia se koskee myös lapsia? Sen takia, että Jeesus sanoi, että kaikille luoduille ja lapsetkin kuuluvat siihen joukkoon kaikille luoduille. Ja Jeesushan sanoi siinä samassa yhteydessä, että joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, joutuu kadotukseen. Ja siksi lastenkin on saatava kuulla evankeliumi. Ja nyt kysyisin, että isä ja äiti, uskovainen isä ja äiti, oletko pitänyt huolta siitä, oletko kertonut lapsillesi, miten tullaan uskoon? Oletko kertonut heille evankeliumin? Ja jos sä oot täällä pyhäkoulun opettaja tai lapsityöntekijä, oletko kertonut lapsille, jotka käy sinun luokassasi ja sinun työsi piirissä, evankeliumin rakastavasta Jeesuksesta, sen, että Jeesus Kristus on kuollut heidänkin syntiensä tähden. Ja oletko kertonut heille selkeästi ja ymmärrettävästi, miten tullaan uskoon?
Ja ootko koskaan kysynyt, että kuka teistä haluaisi tänään ottaa Jeesuksen vastaan ja uskoa häneen? Ja jos täällä on joku pastori tai seurakunnan vanhin tai seurakunnan vastuuhenkilö, kysyisin, oletko pitänyt huolta siitä, että sinun seurakuntasi tekee lapsityötä, myöskin tämmöistä tavoittavaa lapsityötä, eli evankelioi seurakunnan ulkopuolella olevia lapsia, jotka tarvitsevat evankeliumia. Ja koska Jeesuksen lähetyskäsky koskee myöskin heitä. Ja jos tässä joukossa sattuisi olemaan joku lähetystyöntekijä tai lähetystyön vastuuhenkilö, niin kysyisin, miten teidän tai sinun johtamasi lähetysjärjestö on ottanut huomioon lasten evankelioinnin. On tärkeää, että lapsista pidetään huolta, että he saavat käydä koulua ja he saavat vaatteita ja ruokaa. Ja ihanaa, että tällaista avustustyötä tehdään, mutta tärkein asia ja tärkein tarve, mikä tämän päivän maailmassa on lapsilla, on, että he saisivat kuulla ilosanoman Jeesuksesta, joka rakastaa heitä kaikkia. Ja että heille kerrottaisiin, että uskomalla Jeesukseen saat kaikki syntisi anteeksi ja pääset taivaaseen. Mm. Joo. Etiopiassa on paljon katulapsia ja monenlaisia kokemuksia katulapsista meilläkin ja mullakin on. Mutta sitten oltiin Jimma-nimisessä kaupungissa ja meillä oli kurssi siellä kirkossa ja mä lähdin sitten, siellä oli ulkovessa, lähdin sinne vessaan ja kun olin sieltä tulossa takaisin kirkkoon, niin yhtäkkiä siihen pihaan pelmahti, juoksi pieni poika, joka heti ulkonäöstä näki, että se on nyt katulapsi. Sillä oli hirvittävän likaiset vaatteet ja naama ja kummatkin silmät oli kierot, ettei ei tiennyt mihin hän sitten loppujen lopuksi katsoi. Ja hän ihan muitta mutkitta juoksi mua vastaan ja tarttui sillä tahmasella kädellään mua kädestä kiinni ja katsoi mua niilläkin ihan kierroilla silmillään ja talutti mut sitten sinne kirkon ovelle. Ja se liikutti mua niin, että mä kyykistyin ja halasin häntä. Ja hän iloisena juoksi siitä sitten pois. Mutta seuraavana päivänä samaan aikaan hän tuli sinne kirkolle ja sinne sisälle. Ja kun näki minut, niin hän tuli mun eteeni ja odotti, että mä halaisin häntä. Ja mä halasin häntä ja hän taas juoksi pois. Ei mitään puhuttu, ei sanaakaan. Enkä mä tiedä, osasko hän puhua, mutta eihän meillä ollut yhteistä kieltäkään. Ajatellaan, joka päivä hän tuli sinne kirkolle halattavaksi. Joo. Mitä se merkitsi? No, kyllä se merkitsi sitä, että mä koin, että vaikka mä en pysty sille pojalle mitään sanomaan, niin tällä tavalla mä voin välittää hänelle Jeesuksen rakkautta. Ja mä tiesin myös, että hän käy siellä kirkolla Compassion International järjestö antoi heille joka viikko 2 kertaa viikossa ruokaa. Ja hän kävi siellä, heillä oli myöskin evankelioimiskokous lapsille. Joo, ja hän tiesi, että hän tiesi, mutta että oliko kukaan koskaan häntä halannut. Joo. Se oli järisyttävä kokemus mulle. Mirjamin sanoista ja tietysti siitä, mitä mä oon lukenut heidän kirjastaan, niin mä summaan nyt ainakin sen lapsia koskien, että lapsi on arvokas, Jumalan luoma, Jumalan kuvaksi luotu ihminen. Ja hänellä on samalla tavalla kuin aikuisellakin on tärkeää, että hänen kuuluu saada kuulla se hyvä sanoma Jeesuksesta.
hän saa uskoa Jeesukseen sillä tavalla, kun hän siinä iässään sen osaa ja ymmärtää. Kaikenlainen muu lasten auttaminen on tavattoman tärkeää. Tavattoman tärkeää, mutta tärkein on tuo. Ja omassa kristityelämässä Mirjami oli sitten pikkuhiljaa päässyt sellaisesta elämästä, joka on sellaista niin kuin kristityn suorittamista, jotta kelpaisi sellaiselle niin kuin armon kalliolle, jossa hän saa levätä. Ja tässä on ollut tajuamisia ja epäonnistumisia, jotka sitten on tähän hänet tuonut. Seuraavaksi sä kuulet Railin tuntoja, hänen tietänsä tähän päivään. Siinä on hienoja ja vaikeitakin asioita, jotka on häntä muovanneet. Raili, mä tiedän, että sä oot tullut uskoon kauan sitten. Mutta kerro jotain siitä ajasta. Ja varsinaisesti mä tiedän myöskin, että tässä ei nyt me ollaan niin kuin menossa siihen aikaan niin paljon, mutta kerro siitä, minkälaiset tunnot sulla oli silloin, kun sä olit just tullut uskoon. Mitä se merkitsi sulle? Mitä sä niin kuin tiesit, että tässä nyt tapahtuu tai on tapahtunut? Mun koko maailman kuvani keikahti nurinpäin. Mä olin ateisti, hyvin katkera ja vihainen nuori ihminen. Katkera isälle, katkera kaikesta siitä, mitä olin kokenut kotioloissa. Katkera äidille, joka ei koskaan hyväksynyt minua. Niin se kaikki keikahti nurinpäin. Sillä tavalla nurinpäin, että kun mä ensimmäistä kertaa polvistuin elävän Jumalan eteen, sielunhoitaja oli rinnalla. Sielunhoitaja ei ymmärtänyt yhtään mun tilanteestani, mutta hän rukoili mun puolestani. Ja siinä hetkessä mä kuulin mielestäni omin korvin Jumalan sanovan minulle, Raili, minä haluan lähettää sinut viemään evankeliumia kaikille maailman lapsille. Se oli lähtölaukaus mun uudelle elämälleni. Mä tulin ylioppilaslähetyksessä, siis luterilaisen kirkon piirissä uskoon. Ja siellä oli semmoinen sairaalapiiri, ja tämän piirin jäsenillä oli oikeus mennä yliopistollisten sairaaloiden siis potilashuoneisiin viemään evankeliumia. Ja mulle tuli ensimmäisenä lapset. Ja silloin mä sitten menin syöpäklinikalle, kysyin, onko teillä lapsia täällä. Mut ohjattiin huoneeseen, jossa oli 10-vuotias Leila-tyttö, jolla oli syöpä. Ja mulle sanottiin jo siinä, että hän kuolee siihen syöpään. Kun mä menin siihen vuoteen äärelle, Leila oli kyyristynyt tai oikeastaan niin kuin suojannut itsensä peitteelle. Ja hän oli ihan sikioasennossa, pelkäs kaikkea ja kaikkia. Ja mä yritin mahdollisimman lempeästi puhutella Leilaa. Hän ei vastannut. Hän käänsi selkänsä, piiloutui suuren peiton alle, suureen sairaalahan sänkyyn. Mutta mä ajattelin, että minä en anna periksi. En muista, kuinka monta kertaa tulin käymään ennen kuin Leila sitten alkoi katsoa minua silmiin. Ja alkoi vähitellen hymyillä. Ja juuri uskoon tulleena mulla oli yksi ainoa sanoma. Leila, Jeesus rakastaa sinua ja haluaa sinut taivaaseen. Mitään muuta mä en osannut. Enkä mä itsekään tiennyt. Ja siitä alkoi matka yhdessä Leilan kanssa. Mä tulin aina Raamatun kanssa ja kysyin sitten aina ihmisiltä neuvoa, että mistä mä löydän semmoisia taivasasioita tästä Raamatusta. Ja luin sitten Leilalle ja Leilan kanssa keskusteltiin ja Leila kysyi, että minkälaista siellä taivaassa on. Onko siellä ketoja? Onko siellä eläimiä? Onko siellä kotieläimiä? Mitä siellä on? Voiko siellä leikkiä? Mä sanoin, kuule Leila, että mä en ole käynyt taivaassa. Mutta mä uskon, että siellä on kaikkea sitä, mitä me voidaan täällä edes haaveilla. Että se on ihana paikka. Aivan ihana paikka. Ja vähitellen Leila alkoi antautua.
odotti tietysti aina mun tuloa, niin mä aina toin jotakin pientä hänelle. Keskusteltiin. Mä kävin viikossa 2, joskus 3 kertaa hänen luonaan. Ja kun hän välillä oli semmoinen vaihe, että hänet voi panna pyörätuoliin ja viedä ulos, niin mä tein sen. Ja meistä tuli hyvät ystävät. Todella hyvät ystävät. Ja siinä samassa mä niin kuin opin, miten lasta käsitellään. Ja se oli ihana matka. Sitten tuli päivä, jolloin lääkärit totesivat, että ei ole mitään tehtävissä. Leila lähetetään kotipuoleen kauaksi Helsingistä. Äiti tulee hänet hakemaan. Hänet lähetetään kuolemaan. Se oli kova paikka mulle. Me itkettiin molemmat ja hänen äitinsä itki. Mä olin saattamassa häntä juna-asemalla. He lähtivät junalla. Ja sinne Leila häipyi, mutta äiti lupasi kirjoittaa mulle. Ja sitten äiti kirjoitti mulle myöhemmin kirjeen, jossa hän kertoi, että Leila, en muista enää kuinka kauan Leila oli sitten siellä, mutta joka tapauksessa niin äiti kirjoittaa siinä, että heidät kutsuttiin ilmeisesti joku terveyskeskus tai mikä lienee ollut. Leilan vuoteen ympärille he kaikki itkivät, suuri perhe. Ja 1-2 Leila oli jo sokea, hän oli halvaantunut kaulasta alaspäin. Mutta hän kuitenkin ymmärsi ja puhui. Hän sanoi, että älkää itkekö, että ettekö te näe, että enkeli on tullut minua hakemaan taivaan kotiin. Mä haluan lähettää Railille terveisiä, että mä menen sinne ja odotan Railia siellä. Leilasta tuli minulle sinetti lapsityöhön. Ja tämä on kantanut minua kaikki nämä vuodet, 34 vuotta lähetystyössä. Ja ennen sitä kaikki ne vuodet, kun pyrin lähetystyöhön. Ja minua nyt ei kovin uskottu, kun tausta ei ollut tyypillinen helluntailainen, vaan vielä olin tullut sitten kirkon piiristä ja käynyt sitten kasteella. Olin vähän epäilyttävä tapaus. Mutta joka tapauksessa sitten lopulta seurakunnan johtaja sanoi minulle, että kai meidän on pakko sinut lähettää. Mä olin silloin jo helluntaiherätyksen pyhäkoulusihteeri ja kiersin seurakunnissa opettamassa pyhäkoulun opettajia. Että kai meidän on pakko lähettää, kun sä oot niin tunnettu, että sitten jos sä satut menestymään, niin sitten meiltä tullaan kysymään, miksi ette lähettäneet Raili Väisästä. Joo. Pohjalta lähdettiin ja sieltä aloitettiin, mutta ilman Mirjami Ylenius Kosmasta mä en olisi mitenkään pärjännyt. Hänelle Jumala puhui etukäteen, että meistä tulee työtoverit ja hän oli sitten jo valmistautunut sillä tavalla, että hän heti vei mut ilmoittautumaan kielikouluun, Swahilin kielen kouluun, siis Keniassahan me asuimme 10 vuotta yhdessä. Siitä alkoi tämä pitkä matka, joka johti jokaiseen maanosaan kouluttamaan lapsityöntekijöitä. Ja se on ollut valtavan hieno seikkailu. Siis upea elämä. Kaikissa olosuhteissa. Milloin on ollut joskus oikein upea hotellikin, mutta harvemmin. Niin, no. Sitä piti just kysyä, että kun se on upea elämä, niin joku ajattelee ehkä, että ja millä tavalla upea. Kerro siitä vähän. Kokemuksista upea. Mm. Että milloin oltiin Savimajoissa yötä ja milloin oltiin sitten aivan kauheissa intialaisissa hotelleissa tai sitten semmoisissa paikoissa, jossa rotat juoksi, ei ollut välikattoja, rotat juoksi siellä seinien päällä ja oli kaikenlaista. Joo. Sairastettiin. Oltiin milloin minkäkinlaisessa kunnossa ja joo, molemmat. Hei, mä sellaista kysyisin, että ihan selkeästi on niin, että esimerkiksi tämän Leilan tapaaminen ja se hänen ystävyytensä, ja sitten myöskin Mirjamin tapaaminen, kyllä, on ollut sellaisia, jotka on selkeästi niinku ohjannut sitä sun elämää ja niinku kutsumusta. Onko jotain muuta semmoista vielä myöhemmin, joku semmoinen tapahtuma, jotakin
ei välttämättä edes mitään dramaattista, mutta jotakin, mitä joku on sanonut. Tai jotain semmoista, että sä oot silleen, että okei, joo. Joka on jollain tavalla saanut sut, se on vahvistanut sun kutsua tai vahvistanut sun kulkua tai saanut sitä toiseen suuntaan tai jotain tällaista. Jotain semmoista ratkaisevaa. Lähinnä ne, joita me ollaan opetettu. Heidän kiitollisuutensa ja myös sitten se, että meillähän oli siis semmoinen ohjelma, että me opetettiin niin kuin ensimmäisenä vuonna perusasiat, toisena vuonna tultiin sitten jatkamaan sitä kurssia. Ja sitten oli näytetunnit kaikki nämä, niin siis missään mä en ole mielestäni niin valtavan hyvää näytetuntia saanut seurata, kun oli Kongossa täysin puskassa. Täysin siis vihreä ihminen. Että siinä näki, mitenkä Jumala tekee ihmeellistä työtä ihmisissä. Ja ympäri maailmaa, niin siis niiden ihmisten kanssa työskentely. Ja sitten ihan siis tämmöisiä yksinkertaisia asioita. Yksi vasta uskoon tullut isä tuli mun kanssani keskustelemaan ja sanoi, että minä olen sanonut lapsilleni, että teidän täytyy lukea luku Raamatusta joka ikinen päivä. Hän pakotti lapset siihen ja sanoi, että eikö se ole hyvä asia, että kun mä oon just tullut uskoon, niin mä ymmärrän, miten tärkeä Raamattu on. Mä olin vähän aikaa hiljaa ja katsoin häntä ja sanoin sitten, että kuule, että ota huomioon, että he ovat lapsia. Eihän heitä voi pakottaa lukemaan kokonaista lukua Raamatusta. Että Raamattu läpi. Mä sanoin, että siellä on semmoisia, jotka minullekin teettävät työtä, puhumattakaan sitten lapselle. Että nyt, tiedätkö mitä tässä tapahtuu sulle? No en. Mä sanoin, että kuule, sä teet Jumalan sanan vihollisia toimimalla näin. Se pysähtyy, että niinkö? Mä sitä kyllä. Että vaikka yksi ainoa lause, yksi ainoa jae, niin se riittää. Ja mikä on tärkeää, että sä lempeästi kohtelet lapsiasi, etkä moiti heitä, etkä lyö heitä, mikä Afrikassa on tyypillistä nytkin, kun me ollaan netissä koulutettu. Ensimmäinen kysymys tulee pyhäkoulun opettajilta, että saako lapsia rangaista? Ja se tarkoittaa sitä, että niitä lyödään kepillä. Ei saa. Mä ymmärrän, että tollaiset asiat, ne on varmasti just niinku sellaista, mikä on niinku ulkopuolisesta katsottuna. Voi olla semmoisia tapahtumia, jotka ei ole niinku silleen dramaattisia, mutta ne on just tämmöinen kuin ihmisen kohtaaminen, yksittäinen kohtaaminen. Et ei välttämättä edes se, että sulla on 1000 ihmistä, jotka kuuntelee sua. Koska sä tiedät niinku sen, sä oot niin kauan sitä tehnyt, että sä tiedät, mikä se vaikutus, että sä näet oikeasti sen vaikutuksen. Että okei, tekeekö sitä oikeasti jotain jonkun elämässä, niin se yleensä on se. Joo. Nyt kaiken tämän jälkeen, mitä sä oot tullut uskoon, siitä on nyt tovi. ja sä oot kulkenut Herran kanssa ja sä oot nähnyt sekä itsestäsi asioita, että sä oot nähnyt muista ihmisistä, sä oot nähnyt maailmasta asioita, sä oot nähnyt Herrasta asioita. Mitä sä nyt ajattelet, että on tärkeää kristitylle? On tärkeää se, että sinulla on missio. Että sä tiedät, mikä on sinun tehtäväsi tässä maailmassa. Ja mulla on ollut koko ajan vain yksi missio, lapset, evankeliumi lapsille. Ja se annettava sillä tavalla, että lapsi ymmärtää sen, pystyy tulemaan uskoon. Että lapsi saa löytää elämän tien jo lapsuudessa. Ja häntä tulee tukea siinä elämän tien valinnassa. Ja vanhemmat ovat siinä avainasemassa. Mutta valitettavasti tänäkin päivänä lapsia halveksitaan, lapset sivuutetaan. Ei lapsia, no joo, on tullut uskoon, mutta eihän se pysy. Tämähän on ensimmäinen kysymys aina kaikilla kursseilla. Eihän ne pysy. No ei kukaan pysy. Pysynkö minä? Pysytkö sinä? Ei kukaan pysy, jos ei meitä tueta. Mä oon tarvinnut aina tukijan. Mä en ole selvinnyt koskaan yksin.
enkä tule selviämään, mä tiedän sen. Ja siinä niin kuin on meidän tehtävä, tukea lasta siinä kasvussa Jeesukseen päin. Joo. Mitä sitten, jos ajattelee ihan sun niin kuin sisäistä elämää, niin kuin ihan sun, miten mä sanoisin, kahdenkeskistä elämää Jeesuksen kanssa. Mikä siinä on sun mielestä, mitä sä nyt ajattelet, mikä on siinä tärkeää? No tällä hetkellä, nyt kun olen eläkkeellä, enkä juuri kykene mihinkään, niin aamuhetket. Että mä luen itselleni ääneen Raamattua 3 kohtaa ja etenen sillä tavalla ja kyselen Herralta, että mikä on tämän päivän tehtävä. Ja ne tulee sitten aina vähitellen. Joku tulee ovesta. Mulla on tässäkin talossa semmoinen minua iäkkäämpi ihminen, jonka kanssa mä olen tutustunut lenkkisaunassa. Ja hän oli huolissaan, kun mä en pitkään aikaan ei näkynyt valoja täältä. Ja hän oli kiertänyt koko talon ja nähnyt, että ei ole mikään räppänä auki. Raili ei ole kotona, onkohan Raili sairaalassa. Sitten mä ilmestyin ja hän tuli noiden ruusujen kanssa, jotka on tuolla pöydällä. Et siis ihmisten kohtaaminen on tärkeää. Joo. Ja välittää tätä sanomaa. Rukoilla siellä lauteilla yhdessä tämän ystävän kanssa, hänen perheensä puolesta. Olla ihminen ihmisenä. Mm. Ja tajuta se, että minä olen heikko ja tarvitsen apua. Ja Jumala on aina antanut apua. Ja Jeesus on uskollinen. Railin elämä ja kutsumusta jotenkin leimasi hänen lapsuutensa, sitten Leila ja Mirjami. Ihmiset, kaikenikäiset, joita hän on tavannut, heitä Jumala on käyttänyt Railin elämässä ja heidän elämässä Raili on vaikuttanut. Raili myös tietää, että hän tarvitsee toisia ihmisiä ja hän tietää, että Jeesus on uskollinen. Ja nämä on suuria aarteita. Sä huomasit varmaan, että Mirjami puhui siitä, että olen minäkin vähän uskossa tai jotain tämän tyylistä. Se oli sellainen anekdootin tapainen, vähän niin kuin heitto. Jokaisella uskovalla on paikkansa Jumalan suunnitelmassa ja jokaisella on oikeasti tehtävänsä tässä maailmassa. Tämä ei ole siis mikään nätti fraasi vaan. Me kasvetaan luottamuksessa Jeesukseen ja hän murtaa meitä, jotta hän saisi meissä enemmän tilaa ja ilo lisääntyisi. Ja silti on niin, että joko sä oot Jeesuksen oma tai et. Siinä ei ole asteikkoja. Siinä ei ole sitä, että saat vähän hänen omansa. Silti toiset on pidemmällä tällä tiellä kuin toiset. Mutta kun sä oot Jeesuksen oma, niin sä et ole sitä vain niin kuin melkein, vaan kokonaan. Sut on armahdettu. Ehkä sä oot tänään sellaisessa kohdassa ja semmoisella mielellä, että tästä ei tule mitään. Ja mä en koskaan tule pystymään siihen, että mä palvelen Jumalaa ja toisia ihmisiä, että mä oon Jeesuksen todistaja. Ja tiedä silti, että se on niin, että se on Jumalan pyhä henki, joka haluaa tehdä sussa ja sun kautta sen työn. Sä varmaan muistat, mitä esimerkiksi Raili sanoi. Ja sä voit myös kuvitella, miltä hänestä on tuntunut matkan varrella. Nythän sitä on helppo kuunnella, kun nähdään tavallaan se lopputulema. Mutta taraudu sä Jeesukseen sun heikkoudessa. Tämä työ on hänen. Tässä kohdassa mä sanon nyt kiitos, kun olit kuulolla. Seuraavaan kertaan.